täällä ja Suomi U20 metsästää multa palkkiota. Muistakaa, mitäs kakkostasoinen käyttäjä PSN Suomi U20? Sillä ei ole väliä, vaan sillä, että sillä on rekordissa yli 300 peliä ja 5 liigamestaruutta. Jotenka Suomi U20 tulee vastaan 9. Bounty-matsissa ja 10. matsissa yhteensä Bounty kautta Wager-sarjassa. Wagerit jäänyt tietysti vähemmälle. Mä ymmärrän sen. Siinä on kovat, siinä voi menettää paljon. Ja siksi se just on rajoittanutkin niitä Wagereita, että siinä pitää olla pokkaa ja uskallusta tulla ottaa sitä. Siis silleen, että mä en kieltäydy siitä, koska jos tulee liian kovaa ajaa vastaan, niin sit mä en itse usko itsekään omiin voittomahdollisuuksiin, ja sit sä ei kannata pelaa sitä Wagerin omasta näkökannasta. Mutta Team Finland U20 joukkueen nimi, mutta kuten huomataan siitä joukkueesta, niin silloin oli sen lineupin nimi oli Beast. Okei, mutta tämä äijä, niin tän arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on tässä diassa 57. 57, selvää. 57. Sitten näitä viestejä on tässä ihan kunnolla. Ja sen tiimi näyttää tämmöset, kuten huomataan, se palkka 71 milliä, mutta se joukkueen nimi, Beast. Sillä on joku JFB Ovechkin. Mä luulen, että sille ei olisi ellei se olisi saanut jostain kokoelmapaketista. Se on vaan nimipelotteessa siellä. Paul Gustard boostattuna, koska 90 aloitukset. Ja no siellä on Barkov 76 aloituksilla, eiku hetkinen, 77-78, mitä sillä oli. Andrew Ladd, Beastinä ykkösketjussa. Sharp, Koivu, Hall, Panarin, Vermet, Teräväinen, Little Barkov, Dreisaitl. On se nopeutta, niinku Hall ja Dreisaitl on aika nopeita. Sitten näillä on vähän boosteja tuossa. Ja sit pakistossa. Sielläkin on, oi putki Barry, ja toi on varmaan jostain kokoelmapaketista myöskin. Muistetaan, vain niillä pelatuilla otteluilla ja liigamestaruksilla on tässä väliä. Ei muulle, muuta mä en katu. Hedman, Bowmister, Jones, Klingberg, Jal, Marsson. Tässä kuvassa huomaa, että ne ei ollut vielä kääntänyt niitä. Tästä kuvasta huomaa, että joo. Elikkä näin ollen, mä pistän sitä inviä. Mä laitoin, että 5 minuuttia. Niin, mutta nämä PSN-kellot on vähän mitä sattuu täällä näin. Vastustaja liittynyt. Päädytäänkö kenties vieraisiin? Kyllä se tulee vieraisiin sieltä. Mä en nyt sitten tiedä yhtään, että millaisilta sen hyökkäyspuls saattaa näyttää. Mä pääsen ekaan kertaa käyttää CHL-vieraspaitaa, jonka mä otin käyttöön. Ei oo kopiointia Elemi 26:lta, vaan tää on mun vanha NHL-14 meininki. Otetaan se retro-meininki takas käyttöön tänne. NHL-14 käytin lähes koko vuoden 15 sitä ei ollut, muistatteko PS3:lla? Sitä ei ollut siellä. Se oli sääli. Se oli kova sääli, mutta niin se, että Bellevillenkin paidat poistui. Sekin oli sääli. Mä haluan katsoa sen maalivahdin statsit. Koska mitä enemmän informaatiota annetaan katsojalle ennen tätä ottelua, niin sitä parempi. Omasta mielestäni. Vitsi, jos mullakin olisi tommoset mikit kuin noilla tuolla. Silloin Matt O'Connor, silloin pakko olla boosteja tai jotain. Pakko olla. Helpot boostit. Mahtuu. 5 treininkiä. Pituus 1,96. Lähden, mä koitan sitoa, että heti tää alun tästä. Se onnistu. En saa oikein kiekkoa haltuun. Mitäs sä silleen saitu? Ei oo totta. Ei oo totta, se pääsi johtoon. Nyt tulee se paha paikka. Nyt tulee se paha paikka siinä. Mä en saanut sitä aikaisin johtomaali. Aina kun mä oon saanut aikaisin johtomaali, niin se on johtanut mun murskavoittoon. No ei oo. Ei se edellinen ollut murskavoitto. Mitä mä nyt oikein selitän? Okei. Täällä jätkällä on niin erilainen pelityyli taas. Miten se pääsi sille Koivuun tulee sieltä? Ekblad pitää sijoittua kunnolla. Ei mennyt. Toi oli kyllä nyt vähän liian pieni kulma munkin mielestä. Täällä on aika paljon semmonen erilainen pelityyli kuin tuolla Rotan D:llä. Niin kyllä se tuntuukin tässä. Pitää nyt päästä takas tähän peliin. Silloin se taktiikka, että se tulee ja täysillä läpi sieltä. Koska, no siis tässä pelissä pääsee täysin läpi, se koittaa tarpeeksi. Oi, toi oli kyllä plääni. Lämäri. Oho, se pääsi sieltä, tulee. Kyllä toi taas oli silleen. Oho. 3-0 jo. Nyt on momentumit käynnissä. Katsojaviihdettä varmaan luvassa täällä, kun tämmösillä lukemilla mennään taas. Pitää ottaa ne one-timerit pois sieltä. Ei menny. Matt O'Connor ottaa. 3-0 on peli.
Sieltä tulee lääd. Miten se pääskis sieltä? Pakko oli koittaa tätä läpi syöttö, oli noin vähän jäljellä enää. Lörtsy. Aika brutaalit lukemat. Mä lähdin kyllä tähän peliin silleen, että olettaen, että täällä jatkalla olisi ihan erilainen pelityyli, mutta täällä on ihan erilainen pelityyli. Mä en pysty vastaamaan haasteeseen. Mä olin jumittunut siihen 70%:sten taktiikkaan. Ja nyt se sit kostautuu. No huhhuh. Oi oi, en pääse siihen paikkaan millään. Se on liian hyvä. Ei mee. Peli on kohta puolessa välissä. Mä en oo saanut oikein mitään aikaiseksi tässä. No niin, sieltä kalalla. Vihdoinkin voisin sanoa. 12.42 on kyllä hyvin aikaa. Jos mä en päästäis sitä tekemään enempää maaleja, niin kyllä se niinku kuulostaa hyvältä, mutta niin. Tolppa. No niin. Mä oon ihan huono tossa. Mä oon ihan uskomattoman huono tällä hetkellä. Mä en tiedä mistä se oikein johtuu. Ei mä oon mee, ei mä en mee. Okei, taas YV. Peli menny yli puolen väliin. Mulla on joku lukko päällä tällä hetkellä. Ihan käsittämätön lukko. Tuntuu, että mä en saa mitään aikaiseksi. Se on kyllä alitajuinen vaikuttaja. Se tällä hetkellä vie kaksinkamppailut. Ottaa kiekoriistoja. Se kyllä puolustaa ton ihan äärettömän hyvin. Mä en keksi tohon nyt keinoja tällä hetkellä tohon sen puolustukseen. Noni. Stahl. Ei menny. Nyt kyllä pitäs. Ei oo todellista. Se otti jäähyn siitä. Mä olisin päässyt pujottaa se ehkä toiselta puolelta maaliin. Nyt se tuli maaliin sinne. PM, mut meni kuitenkin. Ei tuu sitä. Mä sain vaan yhden maalin tuossa, koitin paineistaa. Ja mulla on enemmän hyökkäys ole aikaakin peräty. Ihan käsittämätöntä. Miten? Mä en usko tätä. Okei. Noissa on joku juoni noissa lämäreissä. Mutta vähän tuntuu siltä. Ai, pomppi sinne viivalle. Enkä saanut mukaan. Ei me. Ei ku pomppi. Enää 12.18 jäljellä. Katsoja viihdettä tulossa. Heikko pelin alku kyllä kostautui tässä. En osannut sopeutua vastustajan pelityyliin tarpeeksi nopeasti. Nyt mä oon taas alivoimalla. Oi, Myers. Mut kun se tuli sieltä taas. Mä tuon Gunner ansaitu highlightiin. Miksipä se ei? Katotaan. Oi, täällä on näitä mun kilpisnaippeja. Sitten tossa oli tommonen kusinen yritys. Eikö se parempi löytynyt? Ei kai sitten. Ei oo totta. No, se sai siitä jäähyn kyllä. Kyllä tää on niinku sama kuin minä vs Magneetti oli. Aina kun on tulossa ees jonkunnäköinen paikka, niin kyllä, kyllä. Sieltä tulee. Toinen. 2-4-8. Nyt aikalis. Hei. Mitä tossa oikein tapahtuu? Ei mee. Siis ei menny millään. Huhho. Vedänny. ei oo totta. Hienot katsojaviihteet tästä matsista kyllä. Siis ainoa maali, minkä mä saan on PM. Ja se otti mut tosi hyvin koko pelin. Siis ihan ansaittu voitto. Siis en mä pystynyt niinku sopeuttaa itteeni tähän. Tasaan hyökkäys oli aika 1-5. Siis jos tolleen vetää, niin ei näitä pelejä ansaitse voittaa, jos tommoset ylivoimat on käynnissä. Ja hän laittaa myyntiin tommosen. En uskonut, että voit. Sinne. D. Mä en tiedä, uskallanko mä kelailla näitä maaleja. Siis tämä on patentti. Kyllä. Mason. Mut kun nää ei ollu snaippeja, mitä se veti. Lämäri. Ja
One-timerit. Pienistä kulmista. Ei ollut snaippeja. Mä sanon hoitaa snaipit, mut ei kyllä muita. Tällä kertaa. Tässäkin niin mä en edes saanut taivutettua kunnolla sitä, vaan sit tuli tommonen PM-mäinen. Siis... Ehkä mä en ottanut noita paikkoja pois, kun mä luulin, että ei noin pienistä kulmista voi mennä sisään. Mut kattokaa milloin nää tuli. 16.98. Siis siinä olisi ollut vielä 47 minuuttia aikaa pelissä tehdä jotain. Mä sain yhden. Kyllä mentiin aika semmoses momentum-meiningissä taas. Avausmaalin merkitys näköjään aika iso. Näkemiin täältä, että mä käyn hakee sen tuolta. En uskonut, et voittasin. Miks mulla pitää olla niin semmonen maine mukamas, että mun pitäisi aina mukaan voittaa vai? Team Finland U20, tästä ei voi erehtyä. Ja poistutaan paikalta. Tää oli osa 10, bounty 9. Ja se oli siinä.